Niin, morjesta vaan teille kaikille rakkaille katsojille sillä ruutien ääressä. Tässä yhdessä mä ajattelin näyttää, miten tietokoneen ajurit asennetaan. Ja mä tiedän, että jos mä en tänään, niin, niin tämän videon kommentteihin tulee sanomaan ihmisiä, että tämä on niin helppo asia, miksi sä teet tästä videon. Mutta mut on kysytty tätä muutaman kerran ja maailmassa ei koskaan ole olemassa NS-tyhmiä niin kysymyksiä, joten mennään suoraan asiaan heti intron jälkeen. Eli me voit aloittaa tämä video oikeastaan emolevyn ajureiden asentamisella. Ja emolevyn ajureiden asentamiseen sun pitää tietää tietysti, että mikä emolevy sulla on. Ja siihen auttaa esimerkiksi semmoinen ohjelma kuin Speky. Ja mä voin laittaa vaikka linkin tuonne description, jos mä muistan. Eli sieltä voi käydä lataamassa ja sillä näkee, mikä emolevy sulla on koneessa, jos et, sitä tiedä jo etukäteen. Mutta sitten voidaan avata Google, niin kuin näettekin jo, ja kirjoittaa siihen se sinun emolevysmalli. Mulla on esimerkiksi oma emolevy on Asus X99A, ja sitten mä kirjoitan vaan perään drivers, eli ajurit. Ja englannin kielellä sen takia, koska yleensä englannin kielellä kaikki nämä sivut on, ja se toimii paljon paremmin ja yksinkertaisemmin silleen, koska välttämättä suomenkielisellä sivulla ei ole näitä ajureita saatavilla jostain kumman syystä. Ja miksi asuksella jostain sitä tätä minun emolevyä ei löydy enää suomenkielisestä sivulta, koska niillä on tavallaan tullut päivitetty versio X99A2, joka tosi löytyy sieltä, mutta siihen ei löydy ajureita. Jokaisella emolevyn valmistajalla on tietenkin omanlaiset nettisivut, joten niin kaikki asiat, mitä minä näytän tällä videolla niin kuin tässä emolevy-osiossa, niin ei välttämättä ole ihan niin kuin samoilla paikoilla, joten saatat joutua vähän aikaa etsimään, että missä on mikäkin, mutta aika samalla tavalla kuin se kuitenkin pitäisi toimia. Eli ensin valitaan vaan tuo käyttöjärjestelmä, jotta se niin kuin ajurit on tehty nimenomaan just sille käyttöjärjestelmälle, jos se on tuettu. Jos ei se ole tuettu, niin sitten otetaan tavallaan vaikka vanha, käyttöjärjestelmän vanhemman version ajurit. Esimerkiksi vaikka jos sulla on kymppi. Ja aikaisemmin tosissaan ei ollut kympillä ajureita silloin, kun kymppi tuli joku vähän päälle vuosi sitten, silloin kun mekin päivitin koneeni. Eli silloin joudun asentamaan Windows 7 ajurit, vaikka mulla oli Windows 10. Se toimii kyllä, mutta siinä saattaa olla joitakin semmoisia pieniä kommervenkkejä, minkä takia se, se ei toimi välttämättä ihan niin hyvin kuin sen pitäisi toimia. Ei tosin mulla ollut ainakaan minun muista yhtään, että olisi ollut mitään tämmöistä varsinaista ongelmaa sen suhteen, mutta sanonpa vaan, jos joku katsoo tätä videota vaikka vuonna 2020, jolloin on Windows 11 jo julkaistu. Ja sitten kun niin kuin näette, niin täällä on varmaan kymmenen erilaista niin kuin kategoriaa erilaisille ajureille. Miksi Audiolta löytyy ääniajurit, um, Utilities, sieltä löytyy jotain olevinaan hyödyllisiä ohjelmia, USB, siellä on USB-ajurit, um, chipsetin ajurit, kaikki tämmöiset. Kaikkia ei tarvitse päivittää, jos ei halua. Mutta miksi ääniajurit minä suosittelen? Um, No ääniajurit on ehkä kaikista semmoinen tärkeä, mikä kannattaa päivittää. Tietysti sieltä listassa löytyy muitakin tämmöisiä aika tärkeitä ajureita, jotka kuitenkin kannattaa päivittää. Mutta sitten siellä on aika turhia kemiksi tuolla hotfix-osiossa on joku tota, rekisteröitymisohjelman hotfixi juttu että se toimii kunnolla, joka minun mielestäni ei ole kyllä kovin tärkeä. Ellei sulla tietysti emolevyssä ole semmoista tarjosta, että sulla on tyyliin kaksi vuotta takuuta, ja sitten kun rekisteröit, saat kolme vuotta takuuta lisää. Me muista, että se oliko muulla, ei olla. Mutta kuitenkin jos tämmöinen on, niin sitten tietysti rekisteröiminen kannattaa ja varmaan se hotfixi silläkin kannattaa asentaa, mutta nyt mennään vähän sivuraiteille tässä jutussa, joten pysyy tässä asiassa. Sitten kun sä oot ladannut nämä ajurit sieltä nettisivuilta, niin, sit sä vaan asennat ne, eli klikkaat niin sieltä latauskohdasta, mikä ikinä sellainen sulle ikinä onkaan, ja että se käynnistää sen ohjelman, seuraat niitä ohjeita, mitä sinä tulee sinne ruudulle. Eli se on todella simpeli projekti, joten varsinaisesti tässä tuu sitä näyttämään, koska mulla kuitenkin nämä ajurit on jo asennettuna. Mutta siis mä vaan näytän tällä videolla vähän, niin kuin, että mistä ne asennetaan ja sitten että näytönohjelma-ajurit on vähän monimutkaisemmat sinänsä, niin mä näytän ne vähän tarkemmin. Ja tässä taas näkyy MSI-versio näistä ajureiden sivustosta, tai niiden omasta nettisivuista. Kuten huomaatte, niin se on aika tavalla erilainen, mutta se on kuitenkin aika tavalla kuitenkin samanlainen. Eli siinä on niin niitä samanlaisia elementtejä, pitää valita käyttöjärjestelmät, näkyy kaikki eri ajurit. Joten samalla tavalla kuitenkin toimii. Se perusidea on sama, mutta tavallaan käyttöliittymä on eri mutta en oikeastaan usko, että se tulee olemaan niin tämän asennuksen estävä ongelma. Eli sitten oikeastaan voit mennä katsomaan vähän näytönohjelman ajureita. Eli ne on toisiksi tärkeimmät ajureet heti emolevyn niin toiminnan varmistavien ajureiden jälkeen. Eli oikeastaan näytän ensimmäisenä Nvidia. Mulla on itsellä Nvidia näytönohjaajan GTX 780, joten mulla on helppo sinänsä näyttää, miten tämä homma toimii. Eli miten suosittelen käyttämään sellaista ohjelmaa kuin Nvidia GeForce Experience? Eli sen ohjelman välityksellä sä pystyt säätämään esimerkiksi vaikka Shadowplayn asetuksia tai käyttämään Shadowplaytä, niin kuin asentamaan ajurit, se ilmoittaa sulle, milloin sulle tulee uudet ajurit ja kaikkea muuta tämmöistä. Eli se on ihan kohtuullisen hyödyllinen ohjelma. Tosin siihen voisi vielä liittää jotain muitakin lisää juttuja, mutta se nyt ei varsinaisesti taas ole tämän videon asia. Eli asennetaan se ohjelma menemällä tai laittamalla Googleen vaan, että Nvidia GeForce Experience. Ja heti ensimmäisestä linkistä tulee avautuu sivu, jossa näkyy ensimmäisenä heti itse asiassa, että download now, ja klikataan siitä. Se rupeaa lataamaan sitä, ja sitten kun se on ladannut, klikkaat vaan sen, ja asennat, eli seurataan ohjeita, mitä sinä sanotaan, eli miksi vaikka valitaan kieliä, mihin se asennetaan, ja näin edespäin. Joten aika simppeli homma siihen. No niin, eli GeForce Experience näyttää täältä. Tässä on kaksi eri välilehteä. On kotisivu ja sitten ohjaimet, eli ajurit. Eli kun sä oot siinä etusivulla, niin mene vaan ohjain välilehteen. Sieltä löytyy se, todennäköisesti joudut painamaan ehkä, että tarkista ajurit, ajureiden saatavuus tai joku tämmöinen, minun on varma, mitä sinä lukee, koska mulla, siinä ei lue semmoista, koska mulla on jo ajurit. Eli, ja minulla on ollut se ohjelma jo aikaisemmin. Eli sit kun sä oot tarkistanut ne ajurit, niin se näyttää sulle uusimmat ajurit. Ja sit vaan painat sitä lataa, ja sit kun se on ladannut, sulla on kaksi vaihtoehtoa, eli pika ja mukautettu asennus. Pika-asennus tekee sen nopeasti, se ei kysy suota mitään niin varsinaisia kysymyksiä, se vaan tekee sen asennuksen. Se on ihan hyvä vaihtoehto. Ja toinen vaihtoehto on tietysti tämä mukautettu asennus, eli siinä sä pystyt valitsemaan, mitä sä si asenat. ja muutamia muita tämmöisiä asetuksia. Eli mä nyt valitsen mukautetun, koska mä näytän sen enemmänkin, miten se toimii. Eli mukautetussa se avaa tämän näköisen kuvan, kun sä painaa sitä mukautettua asennusnappia. Eli tässä näin ruudussa sitten sä pystyt niinku valittamaan sen puhtaasti sen koko systeemin, eli poistaa kaikki sun omat asetukset NVIDian ohjauspaneelista esimerkiksi tai jotkut muut tämmöiset profiilit vai ei. Ja todennäköisesti tämä ei tule olemaan sulle kovin tärkeä juttu, jos sä oot ensimmäistä kertaa asentamassa ajureita, vaan enemmänkin sä voit vaan painaa, että asena. Joten sitten se vaan asentaa ne ajurit. Eli tässä, tässä kestää todennäköisesti aika kauan, koska mullakin kestää joku viitisen minuuttia, kun se niin pyörittelee ja asentelee niitä. Ja tämän asennuksen aikana todennäköisesti sulla vilkkuu näytöt, koska tietenkin sulla on näytöt kiinni sun näytön ohjelmassa, kun sen ajureita asennellaan uudestaan tai uusia ajureita asennetaan, niin se vähän niin vähäksi alkaa poistaa näkyvistä kaiken kuvan. Ja tämän, älä siis ollenkaan huolehdi tästä, niin se on ihan täysin normaalia. Sama saattaa tapahtua myös äänelle, jos sulla on näytönohjelmien kautta äänet, joten sekin on ihan vielä normaalia. Joten, sitten sulla on oikeastaan asennettuna NVIDIAN näytönohjelman ajurit. Eli näin helppo homma se kuitenkin loppujen lopuksi oli. Sitten mä voin hieman käydä läpi, miten se AMD puolella toimii. Eli AMD puolella on ihan vastaava ohjelma kuin GeForce Experience. Sen ohjelman nimi on Radeon Software Crimson Edition. Eli tämä ohjelma myöskin sen avulla, sä pystyt niin päivittämään ajurit sen. Siinä on myös AMDn oma kuvausohjelma, joka on vähän niin kuin ShadowPlay. Oikeastaan toimii ihan täysin samalla tavalla, mutta on eri ja tälle joten sen ohjelman välityksellä sä pystyt asentamaan uusimmat ajurit ja näin. Sä voit myöskin myös tehdä sen niin kuin manuaalisti, etsiä sun, laittaa sun näytöohjelman malli ja sen peräisen driversin. Todennäköisesti se löydät kyllä ajurit, mutta me suosittelen tämän Crimson-ohjelman asentamista, koska se helpottaa asiaa myös tulevaisuudessa, kun asentelet uusia ajureita. Myös NVIDian puolella sä pystyt käyttö asentamaan niin kuin ajurit eri kautta, ja miksi vaikka asentamaan niin nettisivuilta ja altaamaan vanhemmat ajurit, mutta me kyllä suosittelen tämän ohjelman käyttämistä. Valitettavaa vaan on tässä NVIDIA-sovelluksessa, että se joudut kirjautumaan siihen, joka on niin kuin vähän, mihin sä tarvit kirjautumista, kun sä sanot ajureita. Sitä, se, niin kuin, se, on se on kritiikki oikeastaan tätä ohjelmaa kohta. Mutta muuten se kyllä toimii ihan hyvin. Välillä on jotakin pieniä ongelmia, mutta sehän on nyt ihan normaalia, kun on kuitenkin ohjelma kyseessä ja ohjelmissa on yleensä bukeja. Ja sitten viimeinen eli kolmas paikka, mistä ajureita voi oikeastaan asentaa, on Windows Update. Eli sen välityksellä pystyy tietenkin asentamaan muutkin tietokoneen niin kuin päivitykset. Sitä vartenhan se ohjelma varsinaisesti on. Mutta siis se myös automaattisesti tunnistaa esimerkiksi laitteet, mitkä on kiinnitetty tähän näin koneeseen, ja jos niillä ei ole ajureita, niin se löytää uusimmat ajurit niihin. Ei aina. Tässä on ongelmia välillä, se ei löyvä ollenkaan ajureita, ja välillä se löytää, joten se on niin kuin aika randomisen suhteen. Mutta tämän välityksellä se onnistuu, eikä tarvitse mennä etsimään esimerkiksi Googlesta niitä ajureita. Se helpottaa kyllä asioita aika paljon, mutta niin. Mutta siinä on just se ongelma, että se ei välttämättä välillä löydä niitä, joten kannattaa kuitenkin kokeilla. Ei se paljon maksa aikaa eikä vaivaa kokeilla asiaa. Eli tässä oli oikeastaan kaikista tärkeimmät ajurit, mitä tietokoneelle voi asentaa. Tietenkin erikseen on vielä hiiren ajurit ja näppäimistön ajurit. Ne löytyy oikeastaan ihan täysin samalla tavalla. Eli hiiren nimi tai näppäimistön nimi tai vaikka näytön nimi näytölle kyllä ei hirveästi ajureita olla itse asiassa. Mutta siis esimerkiksi hiiri, näppäimistö ja sitten perävan driver. Sieltä löytyy joko ohjelma, jonka välityksellä se pystyt asentamaan, tai sitten itse ne ajurit, joten se aika nopeasti toimii tällä tavalla. Ja mihin tahansa tuotteeseen oikeastaan, mikä tietokoneelle on. Mut joo, jos sulla on jotain kysymyksiä vielä, niin voi jättää tuonne alas ja yritän vastailla sinne. Mulla on tullut viime aikoina ihan älyttömästi niinku kommentteja sun muuta, joten mä aina välttämättä kerkeä vastata kaikki. Nimet... hei, taas tykkäsit tästä videosta ja tosiaan tästä videosta oli jotain hyötyä. Tosiaan nyt ajureiden asentaminen on paljon helpompaa kuin tiedät miten se toimii. Eli joo. Eli kiitos kun katsoit videon. Tykkää, kommentoi ja harkitse jopa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!